Jaha, eipä siitä taida ihan koko kuormaa tullakaan tuosta. Nämä perkele kerenin jäätti, että tämä hiekka tänne, kun tuli tämmönen pakka. En pannut ollenkaan tuota lisää tähän hiekkaan. Siinä oli jo tarpeeksi tuossa. Ei jää tuonne pönttöön, saatana jääty. Oi. Menikö se tuo? On se paljon. Ottaa havuja tuosta. Yllättäen taas vaihtui koivujen toimituspaikka. Saat kattomu terminaalia ajan. Helvetee. Hyvä, että nyt kohta sieltä ajakaa kotiin jo välillä niitä puita. Joka päivä muuttuu, niin saatanaa suunnitella. Alkaa perkele. Hermonkää. Hermo on tämmönen epätietoisuus. Miksi minä panin valot päälle? Eikä niitä lamppuja tarvitse tälläkin. Sen verran aari. Oho, nämä oli raskaa. Kuusikko. Ei varmaan olekaan yhtään mäntyä. Minä vähän eppäilen, että ei oo. Mä en tiedä minkälainen tässä tämä hakkuuhomma on ollut, kun tässä ei joku tulee aika, missä tuo ajokone nyt oli, niin siinäkin oli vaan tuonne koivuja oli vaan pystyssä, sitten muutamia noita kuusennäreitä oli kans tuota tienlaijassa, tuota koivua niin eniten, että minä tuota, mikä hakkuu se on ollut sitten, että miksi ne on jätetty silloin aikana tuonne. Kyllä ennen tuommoista on nähnyt. No, saatana oksa menee jo. Oh, tuonne jää. Oli kyllä joku mutkapuhku tuolla. Jäi tuonne tolopan etupuolella, meni ulkopuolelle tolopan. Hei, Okan. Skaniasta uutta tietoa oli eilettään tullut, kun se oli tota. Se juu, äijä, joka touhuusi sen, tai osti sen auton. Niin se oli tuota, soittanut, että pitää joku pankista joku todistus saa. Siihen se oli Turpissa ollut nyt, niin tulliin jäänyt jummi se Skania. Sinne asti se oli tota mennyt. Minä en tiedä mitä helvettiä varten niin kuskaa sen niitä autoja. 7000 euroa Göteborgista rahti Turkki. Tuommoiselle vanhalle auto. Mikä helvetin järki siinä? Maksaakohan ne sitten siellä mukaan niistä niin paljon vai? Mikä siinä on idea, että kannattaa täältä roudata tuommoisia meillä loppuun ajettuja autoja sinne? On vähän semmonen ihmeellinen yhtälö. Täytyy tuosta mun tuki siirtää tuohon. Oho, vähän syrjempää.
Hacienda Toro Toro. Helvetin syvää tämä oja täällä. No jos oppii tuonne kokonaan ojan pohjalle sopinuun puuttu. Ei ollutkaan ravien varassa tuossa. Taas se rynksy tai remuu. Ostetaan mulla vähän kohdalla. Siirtää niin näkee tuon. Ja aika minä panin ne kettingit jo tuonne maahan. Mulla pannaan vielä siihen semmonen varmistuskoron, niin se nyt painavampi on kuin nuo koivu. Pannaan siihen semmonen. Semmonen kouralli. Siitä takaa nippu kyytiin. Valmistumaan. Oliko siinä kaikki niin pitkiä, että täysikäisiä puita, että ne yltää kaikki tuolla. Tolopan päällä. Yltää hänne. Meneekö sitä säippää on tämmöstä? Niin on, no se tietenkin kun ei mitään oo tuota. Tukkeja on kun ihan yksittäiset kappaleet tuossa. Minä tulen tänne katsomaan, että lyövät tuonne massakuorman kyyttypää päälle nuo. Ei oo tuossa kun on muutama kappale mitä oli näkyy tuossa äskettäin. Sekä oli sen verran pitkä, että se jäi roikkumaan sinne. No ei se asettunut vieläkin. Kuinhan tuon rulikan kanssa tuli nyt ongelma. Meleekö on... Oho! Nahkeita puita, kun ei meinaa luistaa kouraa sisässä. Onneksi otti noin sievästi tuon laitasuojan kiinni tuon vetämätön vähän kauemmas. Thank you.
ennen vai? Mättötaktiika. Jääkää mulla on vähän katvealueeseen nyt tuo toinen kamera tullut. Se näkyy tuolla auton keulan eessä tuolla vaaran päällä. Se voimalinja menne. Mä tuota kahtoon, kun vehtään tuli. Taisi mä näkyy se aukeamista silloin laita. Mikä päivä? Se oli sitä öljyä. Sitä, kun se oli öljyä letku, paineletku mulla silloin vuoti tuolta pumpulta, niin se video. Niin se minun mielestä se sama aukko näkyy tuossa. Tuossa on nyt semmonen juuren niska, mutta taittaa tänne se kuorman sisään, niin se ei jää näköiselle. Niin se näkyy se aukko tuolla. Vilaukselta. Että niin sanotusti pelipaikalla tässä on ollut. Niinkö tästä kuorma tuli tästä pinosta ja niin oli onnettoman näköinen tämä pino. Minä että tästä ei tule kaksi nippua hätäisesti. Tästä tuli ihan aikuisten kuorma. Varmaankin tulee, mutta jo tulleekin. Perkele! Käännetään sitten toisin päin, kun ei kerran noin päin kestä pyörittää. No. Vieläkö vannaan sellainen hipistely? Hipistely ihan kaiken varalta. Oho! On nihkeitä liikkumaan nämä. Nämä ei niinku pyöri yhtä. Ne on karkkeja, niinku hiekkapaperia ostu. Pinta tuosta kuuri. Tuohon kollo. Voisi kyllä antaa tuossa ottaa. Antaa tuossa ollut. Niin, no siinä nyt ne saapi olla. Mikä tuossa? Missä välissä siihen on taas tullut viesti?
Eikö se oli se edes äsken niin aikaisemmin viesti, en ole lukenut sen. Se on 1,5 kuukautta, niin nehän alkaa jo... Katoaan, kun nitisee ja notisee. 1,5 kuukautta, niin sehän aletaan jo hyvin niin juontohommista tuota. Höpisemme. Ei haittaa minua kyllä yhtään, vaikka alkaa mukava juontaa. Jos on vain hyvä matka, niin kuin viime keväänä oli, että saa silloin siihen. Mistä tein silloin niitä ensimmäisiä videoita silloin? Tai ensimmäiset videot tein silloin sitä juontohommasta. Niin. Mukava juonnella. Lunnata niinkö tää lunningan juontaminen. Sitten tuossa tehtaalla jos laitetaan tuota... Elikkä jos ollaan niinkö kärryyn juonnettu vaikka jostain huonolta paikalta kuorman, niin se on taas sitten omlasting, elikkä se on niinkö suora... Miten se suora suomennos on sille? Onko se niinku uudelleen lastaus? Jotenkin sillä lailla se oli suomennos. Tai on. Tuo reunin mainittu. Voi kauhea, mikä vänkkänä sattui tuohon laittaa. Minkälaisia sillä pitää olla tuolla? Passaa, näin passaa tuonne toiseen vasempaan lähtöön. Jääkö se yhtään numeropuut? Tein tätä tuonne vähän nakata, tuossa näkyy olevan vaikka kuin monta. Jääpi vähän viralliseksi. Onneksi täällä ei ole, kun minä tiedän tuleeko tänne, se varmaan jotta muita tulee illalla, niin onneksi ei ole tuota. Mulla on yhtä täyttä pinnaa tai semmoista pinnalla, mistä täyden kuorma saa, niin se on pakko vähän jättää näitä numeropuita tänne. Tiedävät ainakin, että on vähän samaa. Nämä on erään puita.
tahtoo jo joskus olla, että kun, jos vaan tien varrelta löytyy tuota täyskuorma, niin se lähtee sieltä, että ei enää nämä nyssäkät, niin ei lähde aina matkaan. Tehdään panna tuota. Näinpä. Missä ne oli ne numeroput, mitä minä äsken laitan tuossa? Tuossa on vielä. Ei tarvi kourallinen saa. Tuosta vähän reikä. Kehtaa tuosta ojan pohjalta ottaa, kun ne pyörähtää sitten tuolta päältä. Mitä minä tuonne tuota laskin. Ja on katsoa mitä ne paineli. No menee nyt kiinni. Vaseliini, mitä spreitä se oli, suihkutin tuohon lukkoon. Menikö se saatana sitten niin nihkeäksi, että tuota kovilla pakkasilla ei mennä tarttua kiinni. Kovilla pakkasilla mennä tarttua tai hallu tarttua kiinni. Uksi. Uksi ja kaksi. No, mitä se on? Jaa, kyllä mukaan paine. Siihen jää kuorma. No, saapi ne on täältä kuitenkin kuormia, mutta ne on sitten piitte on kuormia. Niin ne jää tulleet niitä havuja vielä, mutta hyppä 20 000 kiloa, 500 000 kiloa tuo kärry. Ei se oo 37 tonnia mukaan. Ei he voi niin vähän olla. Nyt käytetään vähän. Auto on justi. Auto on justi. Oikastanpa tuosta. Oho.
vähän noita päällimmäisiä puita. Saavi jonkun koura siihen nakata. Takaa nippusen oikeastaan, kun laitan puun verran vajia. No. No irrytään nyt. Siihen lovekseen, niin on aika hyvä. Oho! Nyt tarttunut pelin reana ja tietenkin hyppäätte sen koukun pois. Anna tuossa nuulla puilla se menee varmaan. Noin. Ne kuuluisat kestää, niin nuo vielä laittaa tuostakin puut. Niin ja oli niitä pikkusia ylikuormasakkoja, kun sai, niin ne oli justiinsa niitä, että no kun perkele nostin pohjapuut vielä, että enkehän pinnon niitä alakaan laittaa. Nostin kyytiin siitä sen kourallisen. No. Onkohan se sekin ollut tuota samanlainen selitys se pohjapuuhommakin, kun ne kiekot, että hei kun Pekka sillä on ollut. Pannaan mä tuon näköiselle nuo tukit, että ne erottuu siitä selvästi, että ne on sahatavara. Näkyypä se kylläpä, siellä on värimerkkaus on tuossa. Pitäis ponjata. Itse kukasellakin säädellä. Tämä gardiini kiinni siitä. Tuohan se oli vielä löysäämät. Siinä on kätingit hyvin. Tuota tarttuu tietenkin lokasuojan kiinni, kun nykäsi. Kato. Ei ihme ja kumma.
Näin yksi keppi jää tuonne ulkopuolelle. Mistä se tuommoinen puu tuonne tuli? Enkä minä tuommoista ole todella lähtenyt. Pitääkö se vielä paketista aukka tuon nosturi? Ottaa pois, jos se ei mene tuota. Jos se ei mene ketiin. Aika herkästi se siinä tuntuu heilua. Annan mä pitkälle tuon. No. Sehän jää löysälle nytkö. Sinnehän se mennee nipuusissa. Annapa tuu. Oo. Ei uskalla ihan sormia laittaa väliin. Nykääsee, niin se tuota mennee tuota sormet poikki, millä sitä kaljapurki sitten aakasen. Niin, no näkyyhän se tuossa ohtakamerassa, niin virallinen kamerateli. Viskarsin kamerateli. Siihen jää. Paljonko siinä oma tapian puoli nippua ollakko? Sen verran syvä oli tuo oja. Sen verran syvä oli tuo oja johtus. No. On kylmä, okei. Okay. Pistävä tämä pakkanen. Siitä vielä. Semmonen opereissa, niin oli se. Siinä kun. Lähtee tuota. Hui lasette. Saakeli kun tarttu. Kyly. Hyi. Sekä on taas hittalla päällä tämä tietä. Voi hyö se aine ja kaksi muuta tytärtäkin nyt. Eikä se purkanut tuota edellistäkään kuormaa. Okei. Sitten tämä sama. Missä täällä on bar tuolla? Lastaa valittua ja pannaan 49. 13:30 ollaan vielä. Jaapa ne voi noottuna. Kaikki sammaa. Ei kat siinä. Mennään pit. No eipä vielä kehtaa kuunnella noita. Vielä on matkaa ennen kuin on tullut. Tää on kestänyt ihan täyttöön lyö tuo kärrymä. No, pysyä. Melkein, että piipusta savu. Piipusavu näkyy tehtaasti tuosta.
Tässäkin ei loppuunsa niin hirveän... Hirveä tuo nousu oot tässä. Tuosta kun se lähtee tätä vaaran laittaa kiipeämään tuonne ylös. On se on loiva ja... Sitten kun se on möteilikköä tuosta... Niin, se herkästi alkaa hurruttelemaan tyhjää sinne. Kun se heiluttelee. Monesti on just niitä tämmöisissä paikoissa on tullut se mekaaninen vittu saatana, kun se lyömi tyhjää. Ja ilman kettinkiä, kun tulee sillä, miten se sanoo. Semmoilla sopivalla vauhdilla, että ei niinkö hajota vehkeitä. Niinkö tässä ei nyt ei kummonen paikka on, niin tästä kun muutaman kerran kun ajat vielä yli, niin meneekö liukassa on ollut tämä, vaan tähän on tuota hiekkaa laitettu, että se ei potkaisi tyhjää varmasti tuossa. Alkaa tuota laukkaamaan. Nyt varsinkin kyllä tämmönen pakkanen, se menee niin äkkiä. Siitä kun muutaman kerran ajat tuosta samman. Huikaa, nehän alkoi lyömään nyt heti kun se on. Niin, se meni hiijautu niin äkkiä siljäksi. Tuo jälääkin tuosta, kun tässä ei pysty ajamaan ollenkaan niin eri jälääkkiä. Niin kappea on tämä tienrunko tässä, että ei kyllä. Ei kyllä varmaan tarvitse paljon mennä ulkopuolelle, niin se lähtee ojaan viettämään. Ja näkkää se tuosta tienlaijasta, kun vesakko on, niin se on onnellaan pukattu, niin se on jo kaatunut tuo vesakko tuonne. Eli jos se olisi pystyssä, niin se olisi silloin tien reunassa tuossa. Niin varmasti laitojaan myöten tässä kuljetaan. Säätyksen. Semmonen tämä on tämmöstä jollottelua. Jollottelua tästä eteenpäin. Minäpä napsasin tästä tuota nopeutuksen päälle, niin ajellaan tuonne tien laittaa. Nopeutellaan siihen. Tämä vili. Tiennosta konneen.
niin, me sitä vaan tultiin tuota isomman tien laetta. Tää kävässä levittelemme satokameran pois ja alkaa huutelemaan noille soraa autolle, että missä ne ajee. Niin tämäpä oli tässä tämä raja. Kiitoksia vain katselusta.